Liikkuuko kohteessasi paljon erilaisia ihmisiä? Tarvitsetko tehokasta ja turvallista kulunhallintaa, joka mukautuu vaihtuviin tarpeisiin? Abloy Optima tarjoaa langatonta kulunhallintaa ja seurantaa erilaisiin kohteisiin, kuten palveluja lääkärikeskuksiin, hoivakoteihin ja huoneistohotelleihin. Sen avulla varmistat, että ihmiset pääsevät vain sinne, minne pitääkin. Abloy Optima-ratkaisussa kulkuoikeuksien hallinnointi hoituu helposti ja nopeasti tietokoneelta käsin. Tiedot päivittyvät langattomasti keskittimen kautta ovilla sijaitseville lukijoille. Kulkuoikeudet määritellään käyttäjäkohtaisesti. Näin tietyllä tunnisteella pääsee vain tiettyihin paikkoihin. Oikeudet voivat myös olla voimassa vain tiettyyn kellonaikaan. Esimerkiksi palvelukeskuksissa liikkuu monenlaisia ihmisiä, asukkaita ja heidän omaisiaan, vakituisia hoitajia ja sijaisia, huoltomiehiä ja muita palveluntarjoajia. Heille jokaiselle on mahdollista suunnitella oma kulkureitti. Kulkuoikeuksien helppo hallinta säästää aikaa, vaivaa ja rahaa turvallisuudesta tinkimättä. Esimerkiksi yksittäisen kulkutunnisteen katoaminen ei johda uudelleen sarjoittamiseen, vaan tunnisteen käyttö estetään järjestelmän avulla. Abloy Optima ottaa kohteen tarpeet ja vaatimukset huomioon. Se sopii sekä uusiin että olemassa oleviin kohteisiin. Abloy Optima. Avain vaivattomaan kulunhallintaan.